자, 무가와. Mitään asiaa ei pidä pitää itsestäänselvyytenä, oli se terveys, iso pulli, pieni pulli, mitä tahansa se, olipa tyhmä juttu, sanon silti. Niin mitään ei pidä pitää itsestäänselvyytenä, ja mä oon tän vuoden aikana käynyt paljon erilaisia mielialoja läpi, on ollut ahdistusta, on ollut iloa, vitutusta, kaikkea mitä voi vaan olla, ja oon päässyt tekemään just sitä juttua, mitä haluu. Ja yritän aina parhaani mukaan osoittaa kiitoksen kaikille ihmisille, jotka tukee sitä musiikkia, tukee kääriää, tulee keikoille, se on ihan vittu tärkeetä. Ja tästä syystä, tää kuulostaa teidän korvaa aivan vitun hullu, niin munkin korva. Mut täällä katsomassa on semmonen henkilö, joka on käynyt 50 kääriä keikkaa. Haastetaan sen, että on ollut 32 keikkaa varmaan ollut, mistä muistan, mutta näköjään on 50. Niin mä halusin palkita hänet pienesti. Ja tää palkinto... Ei oo setki, mutta mä maksoin tästäkin keikasta, niin ei mulla oikein ylimääräistä oo. Mutta tää ei oo suoraan mun lahja, vaan tää tuli ihan tämmöisellä kääriä fani kunnalta. Mulla on semmonenkin. Kiitos vaan heille ihmisille. Mä voin sanoa muuten, että se päkkäri on ihan paska paikka, älkää ikinä halko sinne. Ihmisellä on tekee, millainen se päkkäri, onko siellä kaikkea tää viinaa, huumeita, mitä siellä ei ole. No on vesipullo ja kimplet. Niin tää on semmonen tyyppi kuin Anna. Hei Anna. Tippu se kirjeen. Niin hei, mulla on sulle tällainen juttu. Ensinnäkin mä sanoin, älä pety, älä odota miljoona. Mut tää on sulle. Joo. Ja sitten sulla on tämmönen alkoholiton pina colada. Pirnaispina on varustettu. Mä haluan halata ja kiittää sua itsensä siitä, että jaksat käy. Koska minä en jaksais. Kiitos. Ja mulla on vähän tässä vielä semmonen niitä myssy. Mulla on sulle yksi vielä juttu, mutta sen sä saat sit jollain muulla keikalla. Ja mä tiedän, että jollekin fanille tulee vitun paha mieli, kun sä saat sen. Mutta se ei oo mun omimus. Ihmiset sitten riileeköön. Mutta antakaahan hänelle vähän. Joo, jos täällä on joku tyyppi, joka on ollut 60 keikkaa näin, en ole tiennyt sitä, minä tiedän vaan tämän henkilön Annan. Ja haluan siis sanoa kaikille, ketkä jaksaa käydä keikoilla, jopa eka kerta. Mä sanon suoraan, että kun mä välillä mun IGC tulee kaikki, että hirveä tappelu jossain kääri- ja faniryhmässä tälleen, niin älkää tapelko siitä, että kuka käy yhden keikoin. Ottakaa iisisti vaan ihmistä, älkääkä muutenkaan tapelko mistään. Okei? Okay. Ei vaan vittu yhtään, täällä Suomen varmaan mennä. Hyvä, eiköhän jatketa.